Tervetuloa. Isän, pojan ja pyhän hengen nimeen. Saisinko sormuksen? Minun elämäni on ensin ahaa. Joonathan. Niin. Olen rakastanut sinua ensimmäisestä tapaamisestamme saakka Kaarinan lukiossa joskus vuonna papu. Viime vuonna. Niin. Aika on mennyt niin nopeasti. Niin on. Kyllä. Minä haluan tulla sinun mieheksesi myötä ja vastoinkäymisissäni. Julistan teidät mieheksi ja mieheksi. Voitte suudella. Stop!